meillä tämmönen 2006 vuoden Cayman S myynnissä. 94 tonnia ajettu. Ei juuri mitään, mulla on tää nyt puoli vuotta ollut itellä tullut semmonen 13 000 kilsaa. Tällä hetkellä mittari. Katsotaan vähän mihin auto on. Tästä näkee vähän hinnoit blue väri. 19 tuumaiset Sport Designin vanteet, eteen vaihdettu EBC Red Staffi keraamiset valot. Nätti peli kuin mikä Caymanin muutenkin hyvän näköinen auto ja varsinkin S-malli. Jos katsotaan vähän sisustaa täältä sitten, niin näkyy tästä sporttipenkit löytyy, mitä ei vakiona oo Caymanissa, ja Sandy Peike värisisusta, sitä saa etsiä Saksastakin kauan, että löytyy tällä värillä. Navigaattorit muut löytyy sisältä. Katsotaan miltä tää kuulostaa, kun laitetaan käyntiin. Hittipoli pitää olla pohjassa, kun käynnistetään, muuta ei lähde käyntiin. Se ei oo mitään. Tää on ihan loistavassa kunnossa tää sisusta. Äänetkin tästä pelistä, ja toi takasiivi sitten aukeaa yli 120 vauhdissa, tai sitten saa napista tällä ylös. Alas menee samalla. Lyhykäisyydessä sellainen peli, ei mitään muuta kuin otetaan yhteyttä ja varataan koeajoa, niin tästä saa hyvän pelin itselle. No niin kuin sanoin, niin tässä normaaliajassa ja ihan hiljainen ja semmonen mukava peli, mutta katsotaan mitä tää sanoo, kun vähän kiihdyttää. Sitten hauskuus tuplaantuu